Hei, YouTuben puolelle. Mä ajattelin nyt tulla vaan meikkailemaan ja höpisemään. Mä käytän Garnierin tätä. Ja kattokaa, tää on ihan lopussa. Mutta kyllä täältä vielä tulee tätä kosteusvoidetta. Mun mielestä tää on hyvä kosteusvoide. Että jos kiinnostaa, niin ainakin normaalista se on. Ja varmaan saa Prismasta ja kaikesta muustakin paikasta. Saa sitten. Vähän kääntelen teitä, mutta... Joo. Sit pistetään vähän Akon huulirasvaa. Tää on hyvä. Tykkään. Päätän hetken aikaa imeytyä ja näin. Sitten laitamme kosteuttavan primerin, eli tämä Essensen Hydra tämmönen primeri, mistä tykkään. Tää on aika hyvä kosteuttava primeri. Tää oikeesti tää kosteuttaa. Ja huhaata vähän dekolteillekin ja näin. Joo, kyllä. Ja sitten antaa senkin hetken aikaa imäytyä. Tehdään erittäin kevyttä meikkiä. Mä ajattelin, että mä käyttäisin meikkivoiteen Soft Glam Filteri Katrisen tätä. Tää on aika kiva tuote. Sävyssä 0,10 Firelight. Sitten tuolta ja... On kiva, kun tätä voi käyttää ihan meikkivoiteena tai meikkivoiteen alla tai sillä lailla. Tykkään, tästä tulee tosi kiva kuulaan näköinen pohja. Tosiaan ja... Oletteko te kokeilleet tätä filtteri-juttua? Tai en tiedä, onko tämä nyt filtteri, mutta en mä. Kuitenkin. Joo. Sitten concealeri. Katrisen concealeri. Myös. Finnia peiteltävänä tuolla ei hirveästi, mutta joo. Näin. Sitten puuteri. Mä käytän tätä tupla V7 pinkkiä puuteri. Tää on aika kiva. Pinkki puderi on aina kivasta. Se on ihan sama mikä pinkki juttu kyseessä, niin se on Iidan lempijuttuja. Mä pakko laittaa tänne vähän silmiä alle, että toi pysyy tää mun Katrisen tuolla. Sitten vaan käyn koko kasvot läpi tällä puuterilla.
koputetaan vähän kanteen vielä ja näin. Vähän pöllyä, mutta yleensä irtopuuterit pöllyää, niin sillä ei ole mitään väliä, mutta neläkoru kutiaa ja joka puolelta kutiaa. Joo, penis juu. Sitten tehdään kulmat. Tosiaan kulmat kuosiin. Noin. Edelleen tämä sama vanha paletti. Tässä varmaan ostaa uusi luomiväripaletti, mutta ei väärä luomiväri kuin siis tämä. Tämä kulmapaletti. No, katsotaan. Tämä on ollut niin hyvä paletti, että en tiedä, raskiiko heittää mitenkään pois. Tai mitään. Oi, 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 Iida sotkee taas, Iida sotkee taas. Mutta kun toi on niin hyvä paletti ja se on riittänyt niin pitkäksi aikaa, niin tiedä mitä mä nyt menisin sitten vaihtamaan sitä palettia kuitenkaan, mutta joo. Mäkin soppaintti, mutta kun mulla nyt ei ole mitään, se on vähän vaikea saada näillä kynsillä, niin katsotaan. Täällä on joku tämmönen, niin otetaan tämä. Tää saa luvan olla. Ollaan nyt sitten mäkin soppaintilla. Näin. Ja sitten levitetään se tänne. Näin. Ja sitten mä saan levitettyä sen mun sormella. Jaha, mun läppäri huutaa taas jotain omiansa, mutta tää on kätevää näin. Menis nyt kiinni. Joo. Mutta en siis ajatellut tehdä tänään mitään kummempaa. Tosiaan, katsotaan millainen lomeväri laitetaan. Mitään erityistä teemä käytän tätä Too Facedin palettia. Ja täältä sitten vaaleanpunaisia sävyjä. Vaaleanpunaisia sävyjä. Ajattelin käyttää. Otetaan tuosta vaikka tommonen. Vähän pohjaa tehdään tänne. Koska why not? Sitten otamme cotton candya. Tuleeko sieltä mitään? Ei sieltä tule mitään, mutta käytämme setting sprayta. Näin. Ja otamme täältä tätä ja laitamme sitä tänne luomelle.
Näin. Ja sitten käytämme sparklesia. Laitamme sitä tähän päälle. Näin. Nyt meillä on hempeä vaaleanpunainen meikki. Ei näy hirveän kauas, koska tää on niin tämmönen vaaleahko. Mutta ei välitä siitä. Sitten laitetaan seuraavaksi lipsiväri. Välinä mulla on Essence'n Call Me Queen lipsiväri. Tää on East Best. Mutta tää on aika useasta paikasta loppu, koska tää on niin helvetin suosittu ripsiväri. Mikä on teidän lempi ripsiväri? Kertokaa minulle, jos löytyisi vaikka uusia helmiä tai jotain edullisia ripsareita, jotka oikeasti on hyviä. Kattokaa tätä eroa. Siis ihan mieletön. Joo, tänään mulla on vapaa päivä töistä ja ajattelin käydä Tampereen Kalevan poverissa. Mun täytyy yksi juttu sieltä käydä katsomassa ja sitten käyn muuten ruokakaupassa, tein kinkkukiusausta siis ruuaksi. Niin, samalla kun käyn poverissa, niin käyn ostamassa ruokatarvikkeita kinkkukiusausta varten. Eihän siihen oikeastaan tuu mitään. Sen kummempaa, että ruokakermaa, perunasipulisekotusta, siihen tulee sipulia ja kinkkua ja sen semmoista, että se on edullinen ja hyvä ruoka. Tuli vaan mieleen, koska mä söin töissä yksi päivä kinkkukiusausta, niin se tuli vähän siitä sitten. Siitä sitten tuli tämä idea, että teenpäs kinkkukiusausta itsekin. Mä käytän nyt bronzerina tätä Essence'n 02 Sunny olevaa aurinkopuutaria. Tää on hyvä. Näin. Oho. Näin. Sitten poskipuna. Mitäs poskipuna käytetään? Siis mulla on hempeävaalean punaista. Niin itse asiassa tämä. Mousse. Vaaleanpunaista. Joo. Kyllä. Nyt sieltä tuli vaaleanpunaista. Vaaleanpunaista poskipunaa. Täytyy olla vähän vaaleanpunaista poskipunaa. Ja vähän tonne ja joka puolelle tätä poskipunaa on. Tää on, ostin tän joskus jostain normaalista ehkä tai jotain, en muista ihan tarkkaan. Ja
sitten tulee highlighteri, käytetään eyeshadowlusin. Tätä pitkästä aikaa. Tätä oikeasti käyttänyt ikuisuuksia. Joo, kyllä. Käyn tuossa Kalevan Prismassa. Siellä. Ui, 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 ui. I'm ready. Sitten laitetaan setting spray. Mä käytän vaihteen vuoksi tämän L'Oreal Parisiin. Tää on ihan kuin laittaisi jotain hiuslakkaa tyyliin niin kuin naamaa. Ei hemmetti. Ei hemmetti vieläkö. Siis, se on ihan kuin jotain hiuslakkaa toi L'Orealin setting spray. Vähän silmälasia tässä puhdistan samalla ja näin jo. Joo. Tällainen. Sitten mä ajattelin laittaa hiukset. Mä käytän tällaista tämmöstä. Selvityssuihketta. Sitten otetaan Tangle Teaser, missä on hiuksia, mitkä pitäisi puhdistaa. Joo. Näin. Sitten haetaan hiukset. Näin. Sitten mä oon laittanut hiuksiin yleensä tämmöistä ainetta. Näin. Tuoksuu hiuksetkin hyvältä. Näin. Joo, kyllä. Nyt mä sain mun hiukset kuosiin. Sitten mulla on vielä tämmönen asu. Eli tämmönen paita. Sitten mulla on farkut jalassa ja mä laitan tähän jonkun kivan laukun vielä. Ja kengät. Kengät jalkaan vielä, mutta joo. Mut joo, pidemmittä puheitta. Kiitos sulle, kun katsoit tämän videon. Tilaa mun kanava, jos mun jutut kiinnostaa. Tilatkaa mun Instagrammi, tilatkaa mun TikTokki. Käykää lukemassa mun blogia ja näin. Mutta ei mulla muuta ollut, että kiitos, moi moi!